Kiitti kyydistä, iskä. Juu, eipä mitään. Mennään sitten hakemaan hepat. Iskä, tuu sit hakee meidät siinä 3 maissa. Juu. Hyvä sitten. Moikka. Moikka. Noustaaks sit selkään? Joo. Kingi on niin ihana maastossa. Niin on lumikin. Nyt kun me ollaan kävelty jo hetken aikaa, niin hei Nea, uskallaks ottaa vähän laukkaa? No mitä kysymys toi on? No totta kai. Okei, lähdetään sitten vaan laukkaamaan. Odota! Vihdoinkin mä sain sut kiinni. No mitä, Kingi on vaan ihan supernopea laukkaamaan. No ei oo mun vika, jos mä saan täältä hitaan hevosen. No okei, mut iskä tulee kohta hakemaan meitä. No joo, okei. Mä olin talmistajan tytär, niin juu, mä päätin nää hepat, niin sori. Ei haittaa, mut lähdetään takas tallille. Niin, tai siis varmaan tarkoitatte, että lähdetään autolle, kun eihän me täältä itse kävellä tallille. Häh? Mun puhelin soi. Moi. Moi. Mä en pääsekään hakemaan teitä, kun niin mulla onkin kokous, niin mä en valitettavasti pääse hakemaan teitä. Teidän pitää kävellä tallille. No voi hitsi! Okei, moikka. Moikka. No mitä nyt? No meidän pitää kävellä tallille. No voi vitsi. No hepoilla ei sitten ainakaan tarvii ratsastaa enää tänään. No voi elämän kevät. No vasta oliko ihan kivaa. No joo, mennäänkö nyt takas tallille? Joo. No missä se nyt viipyy? Hop. Kingi. Sori, Kingi alkoi pukittelemaan ja mä tipuin sieltä kerran, niin sen takia niin mulla kesti vähän. No, miksi sä oot noin vihainen mulle? No okei, ei haittaa. Lähdetään nyt vaan.